Hirvee. Hampaaton läski on syömässä täällä mrpaniinin hot silli paniinia. Silli jallupeno et hänää. No, testat hampas. Onko miten hottia? Sieltä ne pötkylä esiin ja kyllä siellä näyttää olevan jallupena viipaleita, mutta aika naftisti. Onko peräti 4 jallupenaa? No, kokeillaanpas, miltä maistuu. Ainakin päätuoli aika kuivakka. Ei siellä kyllä mitään hottia ole. On vähän kyllä pettymys nyt. Tuli suus, missä piideskelet. No, hyvin tommonen mietohento. Mutta varmaan tuo jallupena, joka tuossa tuli nyt, niin. Mutta tuo soosi tuolla niin ei ole kyllä yhtään tulinen. Oli tuli mukava nyt nellupenan maku suuhun. Mutta eipä ole hirmu tulisia noi jallupenakka, että olen tulisempaakin jallupenaa syönyt. Mutta maku on tälleen niinku ihan ok. Kyllä tätä nälkänsä syö. Aika hintaviahan nämä muistaakseni oli. En nyt tiedä, onko ihan hintansa färti. No. Olisi saanut olla tuota tulisuutta enemmän, mutta tämä maku oli ihan ok, niin annetaan tälle arvosanaksi 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän appelsiinin täysmehua. Oi. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.